Huomenta, Suomen Kennedy. Tänään torstai, toivoa täynnä, totta kai joka päivä. Heti herättyäni, avattuani älykännykkäni älykkään, joskus iske silmille Pertti Spede Pasasen aiheuttamat jutut. Tytöt häntä tänään solvaavat. Hänhän on kuollut Pertti Pasanen golfkentällä mieliharrastuksensa parissa. Ja hänen golfkaverinsa, no nimestä viis, luin juuri hänen juttunsa Spedestä, oli tuntenut vuosi tolkulla Pertti Spede Pasasen golfkentällä, pelanneet siellä tunti tolkulla, ja kuulemma ikinä tämä Spede ei tytöistä puhunut ja oli kohdellut näkemiään tyttöjä tämän kaverinsa mukaan aivan gentleman tyylisesti. Meitä on moneen junaan jo itsessään Suomen Kennedyssä. Minä olen semmoinen, tämmöinen ja tuollainen kaksospoika. En tiedä, oliko Spede kaksospoika, mutta pari kertaa hänetkin näin. Muistaakseni yhdellä huoltoasemalla Lauttasaaressa, jossa hän piti majaansa, niin avasin huoltoasemalla hänelle oven. Totta kai Suomen Kennedy avaa oven, mutta on hän julkis tai ei. Siis Kennedy hän on tänään julkis ja Spede kuollut. Tuli toinen suuruus mieleen, Olavi Kuningas Virta, tangon taituri Suomessa. Hänen elämänsä hän päättyi mielipuolisella tavalla. Hänet rahattiin lähes puolikuolleena kävelykeppien kanssa vielä laulamaan iskelmiä. Miehellä oli alkoholiongelma. Hänkin varmaan tyttöjen kanssa oli tekemisissä, mutta Olavista ei kuulunut, ole kuulunut, että hän olisi kähminyt heitä. Mutta joka tapauksessa nämä kaksi herraa ovat kuolleet ajat sitten. Heitä kohdellaan kuolleena nyt eri tavalla. Spede on isketty lokaan. Me emme tiedä totuutta kuitenkaan. Muistakaamme tämä. Yksi kertoo tätä ja toinen tota Spedestä. Ja Olavi Virta, niin hänethän Suomi niin sanotusti heivas lepikkoon tuonne pusikkoon. Meidän kaikkien aikojen paras tangolaulajamme, myös elokuvatähti. Elikkä mitä tästä opimme? Meidän pitää elämän aikana, kun nämäkin tyypit olivat elossa, suoraan sanoa heille omat mielipiteemme. Spedelle tyttöjen olisi pitänyt sanoa, älä sä ja kähmi, jos näin oli. Ja Olavi Virralle, että sinä olet meidän suuri mestarimme kuningas. Näin meidän pitää toimia silloin, kun ihminen elää. Ja kun he ovat kuolleet, voimme jättää periaatteessa puheet vähemmälle. Eikö näin, Suomen Kennedy?